tervetuloa Otteluun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen FC Lahti ja Seulu. 1-2 vieraat vei pisteet tänään erilaisten vaiheiden jälkeen ja aloitetaan vieraiden Ricardo Duartesta. Ricardo, you were one goal down, but I think result is very satisfying for you. Well, of course, win is always a win, and especially after being 1-0 down in the half time, because it was very difficult first half, because the system that FC Lahti showed up today created a lot of problems for us. Our fullbacks could not have the ball, and we could not link inside after the ball gets on the fullback, because Lahti wingbacks were really pressing very well. We tried to adapt with the system we had. Instead of a diamond shape, to have a square, and we created some runs behind, but the pressing on our fullbacks was good, and our quality was not satisfying. We changed it for 4-3-3, 4-2-3-1 in the half time, and I think it worked, because of course we took a lot of risks. There were situations that we stayed almost with three players up, a lot of risks, and Lahti could have scored a second goal or more than a single time. But we needed to take the risks, and the risk gave us some reward. And then after the second goal, we changed again the formation to try to lock a little bit more the outs with back five, and we kept the result till the end. But it's very satisfying because we had not many days to prepare this, not many trainings, or maybe no trainings to prepare this. And it's only possible because the players are warriors. They believe until the last second. Yeah. You have started the season quite well. Are you happy for that? No. We lost too many games at home. We have 3 losses in 4 games at home, so it's not good. But our performance away has been strong. Yeah. No losses at all, and satisfied with the away performances, for sure. Yeah. I was going to ask you about the preparation. That was, I think, quite different, but do you want to talk about it? Yeah, no preparation. We came earlier to the South to train yesterday in Vieromaki, but someone forgot to prepare the pitch. And we arrived there and the grass was like this, and the players made some dynamic stretching. And then we found a little bit of a corner, and they played 25 minutes of run. This is not preparation. And but they are what they are. They are excellent professionals. And we go to the off-time and we change the shape, and they interpret, they are intelligent, they are flexible enough. Otherwise it could be complicated. Yeah, and after this game you start preparation for cup game. Yes. How is that going to be? Tough, because it's against us. FC Jakko is always a difficult team for us. Yeah. Okay, good luck for that, and thank you. Congratulations. Thank you. Sitten otetaan FC Lahdet Mikko Mannila. Nyt ei jäänyt ainakaan paikoista kiinni. Et nopea, hieno maali ja näin. Ja kuitenkin tuloksena 1-2. Niin mitä sä ajattelit matsia? No siis superpettynyt tulokseen. Me onnistuttiin tulemaan hyviäkin maalipaikkoja useampiin ja onnistuttiin menemään johtoon. Ja, tavallaan meidän niin kuin tekeminen oli tosi laadukas, niin kuin pitki peli, totta kai jalkapallopelissä oli eri vaiheita ja laadukkaasti Oulu onnistui tekemään noin kaksi maalia, tai tietysti toinen se pilkku, missä oli hyvä haasto ja siinä tuli terävät vaihtopelaajat niin kuin ratkaisi tuossa boksissa. Seuraava peli tulee nopeasti, että tässä pitää niin kuin tosi,
tosi niin kuin napakka siinä, että miten me mennään niin kuin eteenpäin, mutta meidän esityksessä oli niin kuin tosi paljon sitä hyvää jatkumoa, mitä me haettiin KuPS-pelistä, että miten me jatkettiin ja pystyttiin niin kuin paineistaa niin kuin keskialueen ja yläalueen. Oulu eka jakso erittäinkin hyvin ja sit niin kuin odotettiin, että jotain muutosta tulee ja ne niin kuin Rikardo sanoi, että vaihto 4-3-3, meidän piti vähän niin kuin sitä muokataan sitä puolustamista eri muotoja, näin, mutta se ei niin kuin mun nyt en ajattelin tietysti analysoimaan niin peli, mutta se ei niin kuin ratkaissut peliin, vaan kyllä se oli sitten niin kuin viimeiset askeleet molemmissa bokseissa, että Oulu otti siinä se pienen edun ja olihan me niin kuin yksi tilanteessa oli niin huikea paikka on niin, ja sitten vielä tasoittaa tuossa lopussa niin kuin, että oli tuossa niin kuin paljon niin kuin sellaista, mistä me oltaisiin niin kuin voitu toi peli kääntää meille itsellemme, mutta tässä ei auta kuin oppii näistä muutamista virheistä, mitä tehtiin, niin kuin aina jalkapallopelissä tulee ja nopeasti eteenpäin, että seuraava peli tulee nopeasti ja pystyy olemaan myös silleen niin kuin, kriittisesti myös niin kuin, tiettyyn niin kuin pelivaiheisiin tosi tyytyväinen. Joo, niin kuin sanoin, että seuraava peli tulee nopeasti, se on myös Cupin peli niin kuin Aasilla Oululla, niin mites nämä seuraavat päivät tästä näin, niin kuin sanoit, niin ilme jo tämän päivän pelissä oli semmoinen, mistä varmaan kannattaa omentaa. No joo, en mennyt nyt ilmeisesti tuossa lähtökohtaisesti ollut muutenkaan vikaa. Et jos miettii viime Kotka-peliin, niin siinäkin luotiin tosi paljon paikkoja. Oli hyvä ilme ja Kuopiossa oli hyvä ilme. Ei se siitä ole kiinni, että totta kai nyt me kokoonnutaan huomenna aamu palauttelee ja sitten voidaan valmistautua seuraavaan niin kuin viikkoon ja peleihin. Ne tulee supernopeasti ja nyt pelataan niin kuin tiiviseen tahtiin 4 peliä ennen yhdessä FIFA-breikkiä ja tässä ei voi antaa niin kuin, muuta kuin pelaajia aika palautuu ja pelaajia se tärkeä info, mitä ne aina tarvii niin kuin ennen tulevaa peliä. Tämä on niin kuin meidän staffin kova työmaa, kun pelataan näin paljon, niin pelaajia me koitetaan antaa se kuorma harjoituskentä ja harjoitustapahtumissa suht pienenä. He pystyvät niin kuin jatkaa tämän kaltaista esitystä, mitä me tänään tehdään. Joo, pakko kysyä tuosta kokoonpanosta, kun huomenna lasket, ketä on rivissä, niin tuliko harmaita hiuksia tästä pelistä vai? No ihan varmaan tuli. Ihan varmaan tuli. Näitä kyllä me niinku, noita avantajalla yhdessä kaatuu huolestuttavasti. Se on jalkapalloa. Näin on, näillä mennään, ketä on rivissä. Kiitoksia tästä ja thank you for both. Good luck for the next game. Yes, thank you.